Arlinder Recep numerolla 9 näyttää tippuvan lähestulkoon 5 linjaan, kun Kalle Valliukselle pelataan linjan taakse. Vallius! Solimatta! Suomi iskee jälleen nopean avausmaalin ja se on taas Solimatta! 4. minuutilla Sveitsiä vastaan. 4. minuutilla nyt myös Albanian verkkoon. Keskinen menee vasemmalla. Keskinen nousee nyt röyhkeästi, tulee boksiin. Liimatta! Suomi ottaa 2-0. Otso Liimatalle ei löydy pysäyttäjää. Upea maali jälleen Suomelta. Tällä kertaa Topi Keskinen puhkoo Albanian puolustuksen ja Liimatta nyt karsintojen 3. osumallaan tuplaa Suomen johdon. Voisin nyt olettaa, että Miska Ylitolva on yksi sellainen pelaaja, kun nyt pääsee Otso Liimatta läpi. Otso Liimatta karkuun! Hattutempo! Hattutempo! Otso Liimatta! Ja 3 maalia tänään! 4. maali on näissä karsinnoissa. Liimatta riistää Daikkolta pallon ja ensimmäisen jakson Riita Pukari menettää sen nyt sitten pahimmalle mahdolliselle pelaajalle. Tuli kuuma Liimatta.